kun olin niin silloin perjantaina olin siellä Helsingissä Kovaviikon illassa katsomassa, niin mut voi bongata mahtavalla tavalla Kovaviikon illan jaksossa. Eiköhän katsota vähän miltä se näyttää. Siellä näkyy. Siinä ollaan. Ja siinä taas näkyy. Ja siellä taas näkyy. Siinä ollaan. Siinä ollaan ihan siinä niin. Ja tässä voi vielä nähdä. Siellä taputetaan. Juuri näy tossa. Eli joo, pääsin siis Kovaviikon iltaan katsomaan. Ja aika huikeeta ja ihan niinku näkyy, että mä olin kirjaimellisesti. Mä olin ihan siinä heti toisella rivillä ja mä olin niinku, siis jos ei käynyt ilmi, niin siis toi tossa. Jos otetaan vielä uusiksi, niin voin vielä ottaa yhden kohdan paussilla. Ei siinä niin näy. Tossa noin. Mennäs näin, niin sitten näkyisi ehkä vähän paremmin. Siinä taputetaan. Eli tossa olin Kovaviikon illassa. Siis jos ne, jotka katsoo Kovaviikon iltaa, niin voi sitten koko ajan katsoa pongata tarkemmin, että nähdään mut. Kyllähän mun sisko ja äiti oli siellä, mutta noin mennyt sinne ihan taakse, sinne ihan mikä sivumaiseen riviin, niin itse halusin kuitenkin mennä itekseen siellä, niin sitten löysin tosi hyvän paikan ja todellakin hyvä paikka löytyi, koska mut voi nähdä siinä. Eiköhän tää ole tässä tää pieni bongausjuttu ja no sitten nähdään taas sitten siinä kohtaa, kun jakso alkaa tehdä jotain tänne kanavalle. Eli enemmänkin tarkemmin sanottuna, joko teen jonkun jutun tai sitten jatkan editoimista. Näkemisiin.